Oppilaiden kone käynnistetään tästä ruudusta, aivan kuten tavallinen Linux-kone. Ja tässä vilisee boottitietoa, mutta siihen ei tarvitse nyt puuttua ollenkaan. Tämä on esiversio, ja tällä hetkellä tämä näyttää tältä, ja tässä on nyt esitettäviä ohjelmia, mutta se voi hyvinkin muuttua. Selain käynnistyy tässä automaattisesti. Sen voi nyt toki sulkea. Valmiina tässä ovat tiettyjä ohjelmia ja tässä näytän tätä oppilaiden palautejärjestelmää tämän Digabin toimivuudesta. Eli tämän kautta oppilas voi lähettää raportin siitä, onko tässä ollut jonkinlaisia ongelmia. Ja näiden raporttien avulla tätä järjestelmää sitten parannetaan. Vielä tässä ei ole tenttien sisäänjättöjärjestelmää, mutta kunhan siitä tulee enemmän tietoa, niin tulee myöskin oppaita tehtyä. Tässä on LibreOffice, joka on open source versio Office-paketista. Se näkyy olevan myös erilaisia matematiikkaan liittyviä ohjelmia, myös LibreOffice-paketissa on matikka-osa, jota esitellään myös tässä.